No niin, terveisiä Ecuadorista ja sieltä koko latinalaisesta Amerikasta. On tosi ihana voida olla täällä kotiseurakunnan keskellä. Teistä jotkut ainakin muistaa, että mä oon täällä kasvanut koko pienen elämäni. Ja ilo nähdä teitä näin kasvoista kasvoihin, vaikka vielä tämä pandemia jatkuu. Hienoa, että nyt on kuitenkin annettu näitä lupia vähän kokoontua isommalla joukolla. Me tultiin täällä Suomessa käymään nyt näin talvella ensimmäistä kertaa siitä, kun lähdettiin 20 vuotta sitten lähetystyöhön sinne Etelä-Amerikkaan. Ja tämä on ollut todellinen Jumalan lahja meille. Ihana ollut kokea tätä talvea ja lunta, lumitöiden tekemistä ja lumessa kävelyä. Se on ollut sellaista oikein sielulle semmoista niin kuin mannaa. Tää ollaan todella nautittu. Meillä tuli 30 vuotta täyteen Juanin kanssa siitä, kun alettiin yhteistä matkaa kulkemaan, niin tässä nyt ihan muutama pari päivää sitten. Ja kiitos Herralle, että hän on kulkenut meidän mukana ja kanssa joka ikisellä askeleella. Ja se on suurta armoa, että tämän maailmanajan keskellä voidaan rakastaa toinen toistamme vielä enemmän kuin silloin 30 vuotta sitten. Ja tosiaan niin se meidän 20 vuotta täyteen siellä lähetyskentällä tuli tuossa viime marraskuussa. Että tässä on nyt ollut tällaisia suuria juhlahetkiä meillä siinä mielessä. Ja nyt sitten näiden kahden tämmöisen merkkipaalun kohdalla samaan aikaan tapahtui se, että me saatiin meidän ensimmäinen lapsen lapsi. Meidän Sharonille syntyi tyttö, joka on nyt siis noin 8 viikkoa vanha. Ja se on niin suloinen, niin ihana se lapsi, niin kuin varmaan jokaiselle isoäidille ja isoisälle ne lapsen lapset on. Mutta me päästään nyt vasta sitä iloa kokemaan. Ja on se semmoinen hyvin erikoinen se tunne, millä se täyttää itsensä, kun saa pitää sitä lapsen lasta sylissä. Meidän Sharon, niin kuin teistä monet varmaan tietää, asuu täällä Suomessa. Hän jäi 16-vuotiaana Suomeen. Ja täällä Jumala käytti erinäisiä ihmisiä tai useita ihmisiä siinä, että Sharonkin sai astua Herran palvelemiseen ihan eri lailla. Ja sitten hän tutustui suomalaiseen poikaan ja menivät naimisiin täällä ja asuvat täällä, ainakin nyt toistaiseksi. Meidän Samuel, joka on se meidän ensimmäinen lapsi, hän on 28-vuotias. Ja hän on ollut siellä Ecuadorin pääkaupungissa Quitossa palvelemassa nuorisopastorina siellä Quiton suurimmassa seurakunnassa jo viimeiset, no virallisesti pastorina ei niin kovin kauaa, mutta kuitenkin siinä työssä ollut jo viimeiset 10 vuotta. Mutta hän nyt sitten koki justiin tuossa viime vuoden puolella, että nyt hänen aikansa siinä työssä on tullut loppupisteeseensä ja että hän haluaa nyt oikein ottaa aikaa ja etsiä sitä, että mikä on se Jumalan seuraava askel hänelle. Ja hän tuli myös sitten nyt meidän kanssamme Suomeen, viettää täällä 3 kuukautta ja on nimenomaan
sillä tavalla, sillä mielellä, että etsii, on niin kuin erottautuneena semmoiseen aikaan, jolloin voi keskittää kaikki aikansa ja voimansa siihen Jumalan edessä etsimiseen, että mikä on se hänen seuraava paikkansa. Ja teette hyvin, jos jaksatte, kun Pyhä Henki teille muistuttaa Samuelista, että rukoilette, että Herra oikein kirkkaasti ilmaisisi hänelle sen, mikä on hänen seuraava askeleensa. No sitten ei oikeastaan mun osalta muuta. Kutsun tähän Huanin jatkamaan. Nämä oli lyhyesti meidän perheen terveisiä teille ja kuulumisia. Rauha. Se pitäisi olla päällä kyllä. Joo. Bueno, gracias por el tiempo. Kiitos tästä ajasta, jonka lahjoitatte meille. El tiempo es vida, dice los filósofos. Filosofien mukaan aika on elämää. Así que lo que ustedes están dando es vida. Eli se, mitä te meillekin nyt annatte, se on teidän elämäänne. Gracias por compartir de sus vidas. Ja kiitos siitä, että jaatte siitä teidän elämästämme meidän kanssamme. El Señor nos llama a hacer discípulos. Herrahan on meitä kutsunut tekemään opetuslapsia. Y hacer discípulos implica ser discípulo. Ja tietysti se, että voi tehdä opetuslapsia, niin se vaatii sen, että myös me ollaan itse ensin opetuslapsia. Mateo 28 dice, vayan y hagan discípulos todas las naciones. Siellä Matteuksen evankeliumin 28. luvussa sanotaan, että menkää ja tehkää opetuslapsia kaikista kansakunnista. Todas las naciones. Kaikista kansakunnista. ¿Cuánto de cada nación? No, kuinka paljon kaikista kansakunnista? Toda la nación. Kokonaiset kansakunnat. Porque Dios ama cada nación. Koska Jumala rakastaa jokaista kansakuntaa. La parábola del buen pastor nos enseña eso. Se vertauskuva siitä hyvästä paimenesta kertoo meille ja opettaa meille tämän. 99 ovejas en el redil, una oveja fuera. Siellä oli 99 lammasta siinä lammaskarsinassa ja yksi oli karsinan ulkopuolella. Pero el corazón del buen pastor estaba con una prioridad, con la oveja perdida. Mutta sen hyvän paimenen sydän palo sen yhden eksyksissä olevan lampaan puolesta. Es la compasión de Jesús. Ja se osoittaa sitä Jeesuksen niin kuin compassion, sitä myötätuntoa. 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 20 años que no practico el finés, así que no lo trataré hoy. Kun en ole 20 vuoteen harrastanut tätä tai harjoitellut tätä suomea, niin en nyt sit yritä. Juan 15. Siellä Johanneksen evankeliumissa 15. luvussa. Abramos nuestras Biblias en Juan 15 del 1 en adelante. Avatkaa vaan sieltä teidän raamatuistanne se Johanneksen evankeliumi 15. luku. Y Sarita nos va a leer. Ja Saara lukee sitten siitä ensimmäisestä jakeesta. Tämä on kirkkoraamattu vuoden 1992 käännösversio, mistä mä nyt luen sitten. Minä olen, Jeesus puhuu siellä, minä olen tosi viinipuu ja isäni on viinitarhuri. Hän leikkaa minusta pois jokaisen oksan, joka ei tuota hedelmää. Mutta jokaisen hedelmää tuottavan oksan hän puhdistaa liioista versoista, jotta se tuottaisi hedelmää entistä enemmän. Te olette jo puhtaat, sillä se sana, jonka olen teille puhunut, on puhdistanut teidät. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Eihän oksa pysty tuottamaan hedelmää, ellei se pysy puussa. Ja samoin ette pysty tekään, ellette pysy minussa. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Se, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, tuottaa paljon
hedelmää. Ilman minua te ette saa aikaan mitään. Joka ei pysy minussa, on kuin irronnut oksa. Se heitetään pois ja se kuivuu. Kuivat oksat kerätään ja viskataan tuleen, ja ne palavat poroksi. Jos te pysytte minussa ja minun sanani pysyvät teissä, voitte pyytää mitä ikinä haluatte, ja te saatte sen. Siinä minun isäni kirkkaus tulee julki, että te tuotatte runsaasti hedelmää. Ja niin osoitatte olevanne opetuslapsiani. Niin kuin isä on rakastanut minua, niin olen minä rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos noudatatte käskyjäni, te pysytte minun rakkaudessani. Niin kuin minä olen noudattanut isäni käskyjä ja pysyn hänen rakkaudessaan. Olen puhunut teille tämän, jotta teillä olisi minun iloni sydämessänne ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Minun käskyni on tämä. Rakastakaa toisianne, niin kuin minä olen rakastanut teitä. Suurempaa rakkautta ei kukaan voi osoittaa, kuin että antaa henkensä ystäviensä puolesta. Te olette ystäviäni, kun teette sen, minkä käsken teidän tehdä. En sano teitä enää palvelijoiksi, sillä palvelija ei tunne isäntäänsä aikeita. Minä sanon teitä ystävikseni. Olenhan saattanut teidän tietoonne kaiken, minkä olen isältäni kuullut. Ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät. Ja minun tahtoni on, että te lähdette liikkeelle ja tuotatte hedelmää, sitä hedelmää, joka pysyy. Kun niin teette, isä antaa teille kaiken, mitä minun nimessäni häneltä pyydätte. Tämän käskyn minä teille annan. Rakastakaa toisianne. El texto nos habla básicamente de dos cosas. Tässä tekstissä puhutaan käytännössä kahdesta asiasta. Fruto. Hedelmästä. Y amor. Ja rakkaudesta. Esto es de lo que más habla el texto. Tämä on se, mistä eniten tässä kuulee puhuttavan. Hablemos un poco del fruto. Puhutaanpa vähän nyt tuosta hedelmästä. Habla de que tenemos que dar fruto. Kun tässä sanotaan, että meidän tulee tuottaa hedelmää. Más fruto. Ja meidän tulee tuottaa enemmän hedelmää. Mucho fruto. Ja sitten meidän tulisi tuottaa runsaasti hedelmää. Es un proceso. Eli tässä näkyy tämmöinen prosessi. Es un proceso de crecimiento hacia más. Semmoinen kasvuprosessi aina vaan suurempaa kohti. Pero también dice que hay dos tipos de ramas. Mutta tässä puhutaan myös kahdenlaatuisesta oksasta tai oksista. La una rama no da fruto y la otra rama da fruto. Niistä oksista, jotka ei tuota mitään hedelmää, ja niistä, jotka tuottaa hedelmää. La rama que da fruto es una rama que es cuidada por el padre a través de la palabra. Ja se oksa, joka tuottaa hedelmää, niin siitä oksasta pitää huolta se puutarhuri. Hablemos de la rama que da fruto. Puhutaanpa nyt siitä oksasta, joka tuottaa hedelmää. ¿Qué fruto está llamada a dar la rama de la planta de la vid? Minkälaista, mitä hedelmää sitten se viinipuun oksa on kutsuttu antamaan? Uvas. Viinirypäleitä. No se espera otra cosa. Ei siltä odoteta mitään muuta asiaa. No se espera de esas ramas que den naranjas. Ei siltä odoteta, että se rupeisikin tuottamaan esimerkiksi appelsiinia.
se espera que den uvas. Vaan odotetaan, että se viinipuun oksa tuottaa viinirypäleitä. Es decir, esas ramas dan fruto en base a la planta. Eli se hedelmä, mitä sen odotetaan antavan, niin se riippuu siitä, mikä se on se kasvi itsessänsä. ¿Cuál es la planta? No, mikä se on sitten se kasvi? Cristo. Kristus. Así que el fruto que se espera de nosotros las ramas. Eli se hedelmä, jota meiltä Kristuksen oksina odotetaan. Discípulos de Jesús. Jotka olemme Jeesuksen opetuslapsia. Es el fruto de Cristo. On se Kristuksen hedelmä. Reproducir a Cristo en nosotros. Eli moninkertaistaa Kristusta meissä. Su carácter. Että hänen luonteensa saisi kasvaa meissä. Su conducta. Hänen käyttäytymismallinsa. Pero qué es el carácter? No, mikä se luonne sitten on? El carácter es la suma de los hábitos. Luonnehan koostuu meidän niistä, se on niin kuin tapojen, meidän elintapojen summa. Los hábitos son el resultado de acciones repetitivas. Ja meidän elintapamme taas syntyy niistä eri teoista, mitä me toistetaan toinen toisensa jälkeen. Acción más acción más acción más acción, un hábito. Toiminta plus toiminta plus toiminta plus toiminta, siitä muodostuu sitten se tapa toimia. Hábito más hábito más hábito más hábito, un carácter. Ja tapa plus tapa plus tapa plus tapa, niin siitä muodostuu sitten se meidän luonteemme. Así que el carácter es el fruto. Elikkä se luonne on se hedelmä. Pero ese fruto no es posible darlo por nuestras propias fuerzas. Mutta me ei tokikaan voida tuottaa sitä hedelmää meidän omassa voimassamme. No es nuestra naturaleza. Koska ei ole kyse meidän luonteestamme niin kuin inhimillisenä ihmisenä. Es necesario estar conectado a Cristo. Vaan on välttämätöntä olla liittyneenä Kristukseen. Es su naturaleza. Hänen luonteeseensa. Y su naturaleza viene a nosotros. Ja se hänen luonteensa niin kuin imeytyy meihin. Y nos transforma. Ja se saa meidät muuttumaan. Cada día más. Joka päivä enemmän ja enemmän. Joka päivä enemmän ja enemmän. Aleluja. Semejantes a Jesús. Niin, että meistä tulee joka päivä enemmän ja enemmän samankaltaisia kuin Jeesus. Porque es su fruto a través de nosotros. Koska se on se hänen hedelmänsä meidän kauttamme. Así que no es posible dar ese fruto si no permanecemos en Cristo. Eli ei ole mahdollista, että me voitaisiin tuottaa sitä hedelmää, jos me ei pysytä Kristuksessa. Permanecer. Eli se sana on pysyä. Es una de las palabras que Juan repite y repite mucho en el capítulo 15. Se on yksi niistä sanoista, mitä Johannes toistaa monta kertaa tässä 15. luvussa. Permanecer. Pysyä. ¿Qué es permanecer? Mitä se pysyminen sitten tarkoittaa? Si dar fruto depende de permanecer, ¿qué es permanecer? Et jos kerta se hedelmän syntyminen riippuu siitä, että pysytäänkö me, niin mitä se sitten on se pysyminen? Permanecer tiene que ver con constancia. No sehän on suoraan yhteydessä siihen jatkuvuuteen. Constancia tiene que ver con fidelidad. Ja jatkuvuus taas sillä on tekemistä uskollisuuden kanssa. Y la fidelidad tiene que ver con disciplina. Ja uskollisuus taas on tekemisissä tietynlaisen itsekurin kanssa. Son disciplinas. Eli on kyse tämmöisestä itsekurista. La disciplina produce acciones. Koska se itsekuri sitten tuottaa näitä tekoja.
Esas acciones producen hábitos. Ja ne teot tuottaa tapoja. Y esos hábitos producen un carácter. Ja ne tavat sitten on sama kuin se luonne. Por ejemplo. Esimerkiksi. Perdonar. Anteeksi antaminen. ¿Quién le nace perdonar al enemigo? Kenellä meistä syntyy semmoinen tosta noin vaan semmoinen halu antaa anteeksi meidän jollekin viholliselle? Difícil. Se on vähän vaikeasti. No nace. Vaikeeta, se ei synny noin vaan. No está en las emociones. Ei se osa meidän tunteita. Está en la voluntad. Vaan se tapahtuu meidän tahtotasolla. Y la voluntad produce una acción. Ja se tahto on se, joka vie meidät johonkin toimintaan tai tekoihin. Eli siihen anteeksi antamisen tekoon. Y perdonamos. Ja annetaan anteeksi. Y comenzamos a desarrollar un carácter de perdón. Ja silleen aletaan kasvamaan semmoiseen luonteeseen, että aina päätetään antaa anteeksi. Por ejemplo, en el matrimonio. Esimerkiksi avioparit. Por ejemplo, al criar los hijos. Esimerkiksi kun kasvatetaan meidän lapsiamme. No hay matrimonio perfecto. Kun ei ole olemassa yhtäkään täydellistä avioliittoa. Siempre hay cosas que perdonar. Aina matkalla tulee niitä asioita, joita meidän tulee päättää antaa anteeksi. Yo me casé hace 30 años con esta finlandesa hermosa. Mä menin tämän ihanan suomalaisen kanssa naimisiin 30 vuotta sitten. Hija de una madre maravillosa que es Maya. Suomalaisen hienon naisen tyttären, joka on Maya. Ella la crió. Hänet kasvatti. Y yo salí favorecido. Ja minä sitten sain hyötyä siitä kasvatuksen tuloksesta. Así es la vida. Semmosta se elämä on. 30 años más tarde tenemos una nieta. Ja 30 vuotta sitten myöhemmin, niin meillä on lapsen lapsi. Y mi nieta va a tener que perdonar a sus padres. Ja mun lapsen lapsenkin täytyy oppia antamaan anteeksi vanhemmillensa. Porque sus padres no son perfectos, así como nosotros no hemos sido perfectos con ella. Koska hänenkään vanhempansa ei ole täydellisiä, eihän niin kuin mekään ei olla oltu täydellisiä. Así que el fruto que necesitamos desarrollar. Eli se hedelmä, missä meidän tulee kasvaa. Para ser cada vez más semejantes a Jesús. Jotta me voitaisiin olla koko aika enemmän ja enemmän samankaltaisia Jeesuksen kanssa. Es un carácter de perdón. Niin se on se luonne on anteeksi antava luonne. Hablemos de la generosidad. Jos puhutaan anteliaisuudesta, hablemos avokätisyydestä del gozo, tai ilosta, hablemos de muchas cosas, voidaan puhua monista eri luonteen ominaisuuksista, disciplinas, jotka perustuu tämmöiseen procesos, itsekuriin ja prosesseihin. De fruto, a más fruto, a mucho fruto. Hedelmää. Enemmän hedelmää ja runsaasti hedelmää. Con la posibilidad de que no des fruto. ¿Qué? De que no des fruto. Ja toki on se mahdollisuus, että ei anneta, ei tuoteta ollenkaan hedelmää. Pero estamos hablando de la rama que sí da fruto. Mutta kun nyt puhutaan siitä oksasta, joka tuottaa hedelmää. Galatas 5:22 dice. Siellä galattalaiskirjeessä 5 ja jae jae, mihinkäs tämä nyt menee? 5:22. Joo. Galattalaiskirje 5 ja 22. Tässä onkin tässä suomalaisessa versiossa nyt vähän. Katsotaas. Galattalaiskirje 5 ja 22. 22. El fruto del espíritu es. Siellä siis kerrotaan, että hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys ja itsensä hillintä.
Näitä vastaan ei ole lakia. El fruto. Eli tässä puhutaan hedelmästä. No, los frutos. Ei puhuta hedelmistä. Es singular. Es vaan se on el fruto. Yksikössä. Pero hay varias hedelmä. Cosas así. Mutta se hedelmä, siinä hedelmässä on monia ominaisuuksia. Porque es el carácter. Koska se on luonne. Es el carácter de, del Señor. Se on se Herran luonne. Que a través del Espíritu Santo fluye de nosotros hacia afuera. Joka Pyhän Hengen avulla virtaa meissä ja ese somos las meistä. Ramas, él es el que produce el fruto. Hän on se, joka tuottaa sen hedelmän meissä oksissa. Pero nosotros tenemos que hacer dos cosas. Mutta meidän tulee tehdä kaksi asiaa. Dice el texto. Siellä tekstissä sanotaan que el que guarda mi palabra, no, permanezcan en mí. Siellä sanotaan, että pysykää minussa. Juan 15:7. Se Johanneksen evankeliumi 5:7. Permanezcan en mí y mi palabra permanezca en ustedes. Joka pysyy minussa ja minun sanani pysyy teissä. Permanecer en la palabra. Eli pysyä sanassa. Y pidan lo que quieran y mi padre se los dará. Niin pyytäkää mitä haluatte, niin minun isäni sen teille tulee antamaan. Así que permanecer en la palabra y orar. Eli pysyä sanassa ja rukoilla. Estudiar la palabra. Sanan opiskelu. Más allá de estudiar la palabra. Ja vielä enemmän kuin sanan opiskelu. Deleitarse en la palabra. Iloita siitä sanasta, sanan opiskelusta. ¿Cuál es la comida que más te gusta? Mikä se on se ruoka, mistä sä eniten nautit? Cuando yo me casé hace 30 años silloin, en este altar. Silloin kun mä 30 vuotta sitten menin naimisiin tämän alttarin äärellä. Yo era la mitad de lo que soy ahora, físicamente. Fyysisesti mä olin puolet tästä ruumiista, mitä mä nyt oon. Era así de flaco. Mä olin näin hoikka. Flaco, flaco, flaco. Tosi hoikka. Tosi hoikka. Pero vine a Finlandia. Mutta mä tulin Suomeen. Y Finlandia tiene unos postres maravillosos. Ja näin, että Suomessa on tosi herkullisia jälkiruokia. Peligrosamente buenos. Vaarallisen hyviä. Es casi imposible sostenerse el probar las delicias. Melkein mahdotonta olla kokeilematta, maistamatta niitä herkkuja. Un buen sauna con una buena máscara. Ja täällä on semmonen hyvä sauna ja siihen kuuluu tietysti makkaran syönti. Una sopa de salmón en crema de leche. Ja on sitä lohikeittoa, mikä on tehty kermakastikkeessa. Y muchas cosas más. Ja paljon muita asioita. Así que deleitarse. Eli se nautiskelu. En el texto bíblico. Siellä Raamatun sanassa. Cuando habla de la palabra, de deleitarse en la palabra, kun, en el Salmo 1. Kun siellä puhutaan psalmissa 1 siitä Jumalan sanan tutkistelemisen nautiskelusta. Es la misma palabra que se usa para digerir. Siellä käytetään samaa sanaa, mikä tarkoittaa sitä sen sanan sulattamista. Es procesar la palabra. Eli sen sanan prosessoimisesta. De día y de noche. Päivin ja öin. Y deleitarse en esa, digerir la palabra. Ja nauttia sitä, nautiskella, sulattaa sitä no solo sanaa. Ei ainoastaan lukea. No solo estudiar. Ei ainoastaan opiskella. Eso es parte, pero no es el todo. Se on osa sitä, mutta ei se ole vielä kaikki. Si queremos permanecer y dar fruto, necesitamos digerir la palabra de Dios. Jos me halutaan pysyä sanassa ja että niin, että se tuottaisi myös hedelmää, niin meidän täytyy
antaa sen sanan prosesoitua, että me, että se sulaa meissä, sulautuu meihin. Así que no podemos ser ramas que dan fruto si no digerimos el alimento que viene de la vid. Eli me ei voida olla hedelmää tuottavia oksia, jos me ei jos se sana ei todella sulaudu meissä. ¿Cómo dijiste? Sino qué? Ya no me acuerdo. Bueno. No podemos ser discípulos que dan frutos si no digerimos la palabra que viene de Jesús. Okay, eli se tuli. Eli meidän tulee viedä se prosessi niin pitkälle, että se sana todella imeytyy niin kuin ravinto meihin. Jesús dijo de sí mismo. Jeesus sanoi siellä itsestänsä. Yo soy el pan de vida. Että minä olen elämän leipä. Hay que comer el pan de vida. Ja meidän tulee syödä sitä elämän leipää. Si no comemos el pan de vida, estaremos débiles. Jos me ei syödä sitä elämän leipää, niin me koetaan itsemme ja olemme heikkoja. ¿Por qué es que los discípulos de Cristo están débiles y secos? Miksi Kristuksen opetuslapset on heikkoja ja kuivia hengellisesti? Porque no están comiendo. Siksi, että he eivät digiriendo. Syö ja anna sen sulautua, sulaa meissä. Mm. La palabra tiene que llegar a ser parte de ti mismo. Se Jumalan sanan täytyy muuttua osaksi sinua. Mm. Aleluja. Hay varios pentecostales aquí. Täällä taitaa olla useampia helluntalaisia paikalla. Si ayer te comiste un pihvi. Jos sä eilen söit pihvin. Eso fue hace unas semanas o un tiempo atrás, unos días atrás, una vaca. Niin sehän oli se pihvi joku aika aikaisemmin, se oli vielä lehmä. Pero te lo comiste ayer. Mutta se söit sen eilen. Y hubo un proceso. Ja tapahtui semmoinen prosessi. Y a través del proceso se digirió. Ja y siinä, eso pasó a ser parte de ti. Ja siinä prosessissa se pihvi sulautui ja siitä osa muuttui osaksi sinua. De esa manera dice el Salmo 1 que debemos nosotros deleitarnos en la palabra. Ja sitä tarkoittaa se psalmin yhden, ensimmäisen psalmin sana, joka sanoo, että meidän tulee nautiskella siitä sanan syömisestä. Para ser como árbol plantado junto a las corrientes de agua que da fruto a su tiempo. Joka saa aikaan sen, että me ollaan niin kuin se virran rannalle istutettu puu, joka tuottaa hedelmää ajallansa. Fruto. Eli hedelmää. Aleluja. Somos discípulos. Me ollaan opetuslapsia. Somos discípulos del Señor. Me ollaan Herran opetuslapsia. Y somos llamados por él a dar fruto. Ja hän on meitä kutsunut antamaan hedelmää, tuottamaan hedelmää. Obras de amor. Ja ne on niitä rakkauden tekoja. De un carácter lleno de amor. Koska meidän luonteemme muuttuu sellaiseksi täynnä rakkautta olevaksi luonteeksi. De un amor a Dios. Rakkautta Jumalaa kohtaan. Y un amor al prójimo. Ja rakkautta lähimmäistä kohtaan. Eso es todo. Se on tämän kaiken ydin. Ese es el eje. Se on se niin kuin pointti tässä kaikessa. Si estamos en ese eje, estamos. Ja jos me ollaan tätä täyttämässä. En Cristo. Niin silloin me olemme ja pysymme Kristuksessa. Si nos salimos de ese eje. Jos me siitä mennään vähän sivuun. Podemos hacer muchas cosas buenas. Me voidaan kyllä tehdä monenlaisia hyviä asioita. Pero estamos errando al blanco. Mutta me ei onnistuta ampumaan siihen maalitaulun keskipisteeseen. Y dice la palabra en Hechos 2. En Hechos 2. Sí. Ja siellä apostolien teoissa luvussa 2 sanotaan. Que la iglesia en Jerusalén tenía favor con el pueblo. Että seurakunta siellä Jerusalemissa nautti kansan suosiota. Tenían favor con el pueblo. Ne nautti kansan suosiota. Y el Señor añadía cada día los que tenían que ser salvos. Ja Herra lisäsi joka päivä siihen
hengelliseen perheeseen niitä, joidenka tuli tulla pelastukseen sisälle. Así que la iglesia lo que hacía era amar al prójimo. Se, mitä seurakunta teki, oli rakastaa lähimmäistä. Y eso producía sed. Ja se synnytti janoa. Sed de ese Dios. Janoa sitä Jumalaa kohtaan. De ese Dios maravilloso. Sitä ihanaa, mahtavaa Jumalaa kohtaan. Y la gente quería ese Dios. Ja ihmiset halus myös itsellensä sitä samaa Jumalaa. Nosotros somos esas ramas que dan ese fruto. Ja me ollaan niitä oksia, jotka joidenka tulee tuottaa sitä hedelmää. Y en ese fruto está la semilla de la multiplicación ja de discípulos. Ja siinä sen hedelmän siemenessä on se niin kuin siemen sitä opetuslasten moninkertaistumista varten. Aleluja. Nosotros tuvimos hace 30 años nos casamos. Silloin 30 vuotta sitten, niin kuin on tullut sanottua, niin me mentiin naimisiin. Hace 20 años salimos como misioneros. Ja 20 vuotta sitten lähdettiin lähetystyöhön. Y en los primeros 5 años de misioneros tuvimos el privilegio de sembrar 2 nuevas iglesias en Ecuador. Ja niiden 5 ensimmäisen lähetystyössä olo vuoden aikana perustettiin 2 uutta seurakuntaa. Y posteriormente a eso, en los 5 siguientes años después, empezamos a capacitar plantadores para que planten iglesias. Ja sitä seuraavien 5 vuoden aikana me keskityttiin muiden ihmisten kouluttamiseksi, että heistäkin tulisi uusien seurakuntien perustajia. Y cuando empezamos a hacer esto, entonces entendimos sobre que hay un principio de crecimiento permanente en los discípulos. Ja kun me alettiin tehdä sitä, niin me ymmärrettiin, että näissä opetuslapsissa on tää tämmönen, tai opetuslapsille on annettu tämmönen moninkertaistumisen periaate. Y comenzamos a multiplicar plantadores para que planten iglesias en diferentes partes del Ecuador. Ja niin tosiaan sitten koulutettiin näitä opetuslapsia, että he oppisivat seurakuntien perustajiksi ja sitten myös opettaisivat muita. Y le preguntamos al Señor, Señor, ¿cuánto es mucho? Mucho. Ja niinä hetkinä me kysyttiin Herralta, että kuinka paljon on tämä paljon hedelmää, mistä sana puhuu. Y cuánto es mucho para ti ahora? Että kuinka paljon se paljon on minulle tässä hetkessä. Así que para ese momento mucho, la primera vez que le preguntábamos al Señor, era 500 plantadores de iglesias, ja plantando iglesias. Kun kysyttiin, niin Herra vastasi, että se paljon on 500 uutta seurakuntaa. Y pensamos, eso es mucho. Ja me ajateltiin, että no, mutta sehän on paljon. Imposible. Itse asiassa ihan mahdoton eso no puede saavuttaa. Ser. ei se ole mahdollista. En 3 años y medio estábamos graduando el plantador número 500. Mutta kun iglesias lähdettiin sitä tavoitetta kohti, niin 3,5 vuoden aikana tuli täyteen se 500 seurakunnan perustajia, koska Jumalalle se on mahdollista. Él puede. Gloria a Amen. Dios. Jumalalle Aleluya. Se on mahdollista. Kunnia hänelle. Después el Espíritu Santo nos volvió a llevar a pensar, ¿qué es mucho ahora? Ja sen jälkeen Pyhä Henki taas teki meidät, tai laittoi meidät tekemään sen kysymyksen, että paljonko on nyt se paljon hedelmää. Y pensamos, 10,000 es mucho. Ja silloin me ajateltiin, että no 10,000 on tosi paljon. Imposible. Mahdoton. Eso no es posible. Ei se ole mahdollista edes. Eso es mucho. Se on paljon. Hace 7 años graduamos el plantador número 10,000 en América Latina plantando iglesias. Ja noin 7 vuotta sitten kuitenkin tuli täyteen se 10,000 seurakunnan perustaja. Halleluja! Siellä koko latinalaisen Amerikan alueella. Gloria a Dios.
Kunnia Jumalalle. Es impresionante. Se on ihan uskomatonta. Cuando salimos de aquí, jamás nos hubiésemos imaginado algo parecido. Silloin kun me lähdettiin ensimmäistä kertaa täältä sinne lähetyskentälle, niin me oltaisiin koskaan voitu villeimmässäkään unelmassa unelmoida sellaisesta. Así que le volvimos a preguntar al Espíritu Santo, Señor, ¿y ahora cuánto es mucho? Ja sitten taas kysyttiin Herralta, että paljonko on nyt paljon hedelmää? Mm. 70,000. Ja Herra laittoi meidän sydämeen numeron 70,000. Es mucho. Se on paljon. Pero lo mucho para nosotros no es mucho para Dios. Mutta tosiasia on se, että se mikä meille on paljon, se ei ole paljon Jumalalle. En octubre del año pasado graduamos del plantador número 25,000. Viime vuoden lokakuussa tuli täyteen se, ei 70,000, vaan 25,000 seurakunnan perustaja. Mm. Vamos caminando a lo mucho. Ja me kuljetaan koko aika, määrä tietysti kohti sitä paljon hedelmää. Más de 500,000 de discípulos a través de esos 25,000 plantadores han sido registrados. Ja näiden 25,000 seurakunnan perustajan kautta tai heidän työnsä tuloksena on saavutettu 500,000 opetuslasta, jotka ovat opetuslapseusprosessissa. Aleluja! Amen. Él quiere mucho. Koska Jumala etsii paljon, paljoa. Y lo mucho de hace 15 años no puede ser el mismo mucho de hoy. Eikä se paljon hedelmää, mikä meille oli itse kullekin 15 vuotta sitten paljon, se ei voi olla sama kuin mikä tänä päivänä. ¿Cuánto es tu mucho? Paljonko on sinulle se sinun paljon en hedelmää? En lo que Dios te ha llamado a hacer. Se, mitä Jumala on sinua kutsunut tekemään. Para poder dar fruto hay que tener transformación. Jotta me voitaisiin tuottaa ja kantaa sitä hedelmää, niin meistä täytyy tapahtua muutosta. Dios te transforma desde adentro. Jumala meitä muuttaa sisältä käsin. Y también transforma las circunstancias. Ja samalla myös muuttaa niitä olosuhteita, mitkä meitä ympäröi. La necesidad. Se tarve. Si quieres tener una visión. Jos sä haluat, että sulla on joku näky. Fíjate en la necesidad. Niin kiinnittäpä huomiota siihen tarpeeseen, mitä sun ympärillä America on. Latina. Tiene 700,000,000 de personas. Latinalaisessa Amerikassa on 700,000,000 ihmistä. 700,000,000. 700,000,000. Si queremos alcanzar el 1%. Jos me haluttaisiin voittaa Herralle vain 1% siitä luvusta. Necesitamos alcanzar 7,000,000. Niin meidän tulee voittaa 7,000,000. 7,000,000 a través de iglesias de a 100 miembros cada uno. Jos me voitettais se 7,000,000 ja perustettais quantas iglesias dice? 70,000. No. Iglesias de a 100 son 70,000. Niin, et jos me perustettais keskimäärin 100 hengen seurakuntia, niin meidän tulisi perustaa 70,000 seurakuntaa. Hmm. Si lo hacemos durante 10 años. Ja jos me pyritään pääsemään siihen lukuun 10 vuoden aikana. Son 7,000 cada año durante 10 años. Niin se tarkoittaa, että joka año, joka vuosi meidän pitäisi perustaa 7,000 uutta seurakuntaa. Para alcanzar el 1% de ahora. Jotta me voitaisiin voittaa Herralle 1% siitä väestömäärästä, mikä tällä hetkellä siellä on. Mm. Y entonces necesitamos conectarnos con Cristo. Ja tämä vaatii väistämättä sen, että meidän täytyy todella niin kuin kiinnittyä Kristukseen. El corazón siihen, del buen pastor. Ja siihen Kristukseen, jolla on se hyvän paimenen sydän. El corazón del buen pastor está quebrantado por la gente sin Jesús. Koska hyvän paimenen sydän on murtunut niiden ihmisten tähden, jotka ei vielä häntä tunne. Solo el 1%. Ja
meidän tavoitteemme on vasta 1%. El 1%. Vain 1% kaikista ihmisistä. Y parece una cosa imposible. Ja se vaikuttaa meille inhimillisinä ihmisinä mahdottomalta asialta. Pero él puede. Mutta hän voi. Él puede. Hän voi. Él puede hacerlo. Hän voi tehdä no sé sen. Cómo. En tiedä, miten hän sen tulee tekemään. Pero clamamos a Dios por eso. Mutta me huudetaan Herran puoleen, että hän sen tulisi tekemään. Necesitamos 7000 plantadores al año plantando iglesias de 100 miembros durante 10 años. Me tarvitaan seuraavien 10 vuoden aikana 7000 ihmistä joka vuosi, jotka haluaisi aloittaa sen uuden seurakunnan perustamistyön ja voittaisivat edes sen 100 ihmistä sen ensimmäisen vuoden aikana. Pensamos que la pandemia nos iba a destruir. Me ajateltiin, että pandemia saa nyt aikaan sen, että tämä kaikki lässähtää ja pysähtyy. Pero el año pasado tuvimos 3.652 plantadores plantando iglesias. Mutta viime vuonna, pandemia vuonna, kuitenkin 3.625 ihmistä aloitti uuden seurakunnan perustustyön. Halleluja! Halleluja! Dios puede. Jumala voi. Él llama a los obreros. Ja hän on se, joka kutsuu niitä työmiehiä. Oren por obreros. Rukoillaan työmiehiä. La mies es mucha. Koska sitä satoa on paljon. Jesús dice oren por obreros. Ja Jeesuskin sanoi, että rukoilkaa työmiehiä. No solamente lisää. Por obreros en América Latina, sino en el mundo entero. Ei ainoastaan sinne latinalaiseen Amerikkaan niitä työmiehiä, vaan koko maapallolle. Obreros para Lahti. Työmiehiä tänne Lahteen. Nuestra Jerusalén. Joka on tämä meidän Jerusalemi. Esta ciudad amada. Tämä rakas kaupunki. 120.000 personas. 120.000 ihmistä. 1.200 estamos en esta membresía. Tässä tämän seurakunnan jäsenyyteen kuuluu 1.200 ihmistä. Somos el 1%. Eli 1%. El 1%. Vain 1%. Todavía hay mucho por hacer. Vielä puuttuu paljon tehtävää. En Jerusalén. Tai on paljon tehtävää täällä Jerusalemissa, Jerusalén. Meidän Jerusalemissa. En Samaria. Samariassa. Y hasta lo último de la tierra. Ja maailman viimeiseen kolkkaan asti. Hasta el fin del mundo. Sinne maailman viimeiseen pisteeseen asti. Aleluya, ese es el impulso del Espíritu Santo. Se on se, mihin Pyhä Henki meitä työntää. Les amamos. Me rakastetaan teitä. Amen. Amen.